Työohjeen avulla voit ohjeistaa työvaiheen toteutuksen tai tarkentaa yksittäisen vaiheen kuvausta. Lisää työohje prosessikuvausnäytössä valitsemalla punainen elementti ja siirtämällä se prosessikuvaukseen. Anna työohjeelle nimi. Työohjeeseen voit siirtyä suoraan prosessikuvausnäytöltä painamalla haluttua työohjeelementtiä tai valitsemalla työohjeet välilehden. Tämän jälkeen voit muokata työohjeen haluamaasi muotoon suoraan Registassa tai kopioida työohjeen tekstit toisesta paikasta. Voit lisätä kuvia joko suoraan tekstikenttään, liitetiedostoksi tai linkittää ulkopuoliseen kansioon. Jatkossa pääset työohjeeseen etusivun hakukentän kautta hakemalla työohjetta sopivalla hakusanalla. Tutustu ohjeet sivulla myös muihin hyödyllisiin Registan käyttövinkkeihin.